vaan. Sinua kaipaan vaan. Kanki on vaan. Reijässä maan. Sinua kaipaan. Humpatipati humpa. Jaha, torstakki iltapäivä. No, minä kävin asioilla. Ei sitä, et löydy asioita. Mersulta kävin perkele asioita. Terve vaan, mutta nyt pesasin vähän Skoda. Huomenna se Jämsänkosken reissu. Skodan kanssa lähden jääkaapinpä niin kylmenemään siihen Huomenna se tullut aika lämmin päivä itse asiassa. 24. Lämmin messupäivä oli. Tässä katsoo nestet Skodasta. Nyt huollon jälkeen missä tuolla. Huollon jälkeen ajettu. Huomenna ajetaan lissi. Ei pitäisi kiitellä. Nyt on lähellä oli nyt kiitoksen sanaa. Kiitos teille kaikille, mutta nyt en onneksi onnistun välttämään tämän. Ansan välttämään, että en ruvena kiittelemään. Nyt menis kauheita tapahtu, kun en mene kiittelemään. Tästä saa katua sitten. Katkeraa kalkki. Jäähdytysnestettä on. Katsotaanpas, onko öljyä Skodassa. Skodassa öljyä. No on siinä. On tälle reissulle. Ja kannattaa vähän kahtoa näistä öljyjä. Nesteitä. Pikkusen karjan kynttä. Karjan kynttä. Ei tule ongelmia. Ongelmia tullut, niin sitä on sitten... Voi tulla siitä huolimatta ongelmia, vaikka näinkin tekisi. Tuossa ei ole muuten se... Tuota ei ole sika, mennään sitten tullut se suppi. Ei oo tuu. Ei oo. No? Eläpäs nyt. Onko tullu? Ei oo. Mä katsotaan, onko kiveen niskemä, jos en ei. Nyt se meni. Tiu. Joo. Skoda. Vähän huuhkasen enimpiä huuhkasen sitä pois. Juu, en kiittele. En kiittele. Saho kiitteli ja heti teki jumia. Niin ne yleiset tekee. Minä teki tyytyväinen olemaan. Ja se pitäisi vaan aina, että kaikki on ei pellumilla. Niin silloin se on niinku... No ei ne pello sittenkään, mutta ei niinku sitten harmita. Mutta jos me ne kiittelemme ja ne ei pello se harmittaa, sit sanonpa tuonkin. Käytännössä aina on käynyt nää... Kontia nousli, ne on käynyt se, jotta... ne ei pello eläisi sitten. Joo, mutta mä näen nyt huustaa sitten tätä vähän. Ikkunat, ei se on noita... noita kontion nousli lentää noita yttesiä.
matoa kuulikko. Varmasti. Se ei ole rullalla tuolla. Mitenkä se on? Joo, minä rupean vähän huuhkaisen sitä. Pikkisen. Juu.
No, sittenpä se vähän puhistui. Nyt vähän pikaa pesu, mutta näkyisi ikkunasta ulos. Joo.